Joo, sanotaanko, että Kioskeri lähti siitä liikkeelle, että me nähtiin, että verkkomarkkinointi ei niin kuin siinä muodossa, missä tänä päivänä tehdään, niin se ei tule pystyä niin kuin tuottamaan mainostajille tarpeeksi rahaa eikä myöskään julkaisijoille. Eli bannerit ei vaan toimi ja tämä perinteinen verkkomarkkinointi ei toimi. Me viedään meidän asiakkaamme sinne, missä heidän asiakkaisensa kiinnostus on verkossa, eli sisältöön. Raha, jota meidän palveluun tulee, se tulee kaikki mainostajilta tai verkkokaupoilta suoraan. Eli me ollaan hyvin semmoinen niin kuin, mikä on performance-based, mutta siis tulospohjainen palvelu. Eli meille mainostaja tai verkkokauppa maksaa ainoastaan tuloksesta. Jos sen sotakuvia otat ja tägäät ne sitten aseilla, niin kyllä se sitten on meidän homma karsii pois ne aseet myöskin sieltä. Eli me ei päästä meidän tietokantaan semmoisia tuotteita, jotka ei ole sopivia niin kuin tägättäväksi.